Moro taas! Tämän modulin aiheena on sitten purkutyöt. Ja niin kuin jokainen muukin osa-alue, niin tämäkin lähtee sitten ihan tällä valmistelulla ja suunnittelulla. Eli ennakointi tässäkin tapauksessa on ihan timanttia. Eli tee kaikki remontti-ilmoitukset taloyhtiölle, naapureille ja kaikille, ketä tähän projektiin osallistuu. Ja suosittelisin, että et aloita hommia ennen kuin kaikki nämä lupa-asiat on kunnossa. Monesti asiakkaalle on hirveä kiire päästä aloittamaan ja heti olisi kiva pistää paikat säpäleiksi ja näin, mutta siinä on kumminkin aika monta asiaa ennen kuin päästään purkutöitä tekemään. Asbestikartoitus, sinänsä hommanahan se ei mikään hirveän iso ole, se nyt maksaa tietysti muutaman satasen, mutta se on semmoinen asia, mikä voi vaikuttaa sun omaan tähän remonttiaikatauluun aika oleellisestikin. Eli jos sä teet sen asbestikartoituksen just 2 päivää ennen kuin sun itse pitäisi aloittaa tuo työmaa, ja kohteesta sitten löytyykin asbestia, niin se kyllä sotkee sun oman aloitusaikataulun kyllä ihan totaalisesti. Eli asbestikartoitus kannattaa tehdä niin kuin heti, kun on jonkunlaisia päätöksiä, että remonttia ylipäänsä aletaan tekemään, joko sun omasta toimesta tai sitten asiakas ei ole vielä päättänyt, kenen kanssa lähtee yhteistyöhön. Niin joka tapauksessa kannattaa aina suositella, että tekee sen kartoituksen niin kuin saman tien, koska se pitää tehdä kuitenkin jossain vaiheessa. Se vaikuttaa hyvin oleellisesti sitten urakkahintoihin ja kaikkeen muun aikataulutukseen. Asbestipurkajien työ kannattaa myös tarkistaa. Tässä tapauksessa ei mennyt läpi. Sitten on muitakin haitta-aineita, mihin tarvitaan erikoisammattiapua, esimerkiksi kreosiitti. Ja selvitä myös se sitten hyvissään etukäteen, ettei tule yllätyksiä, sit kun pitäisi itse aloittaa purkuhommat. Sitten yksi asia kanssa, mikä ei ole meille kyllä tullut ikinä vastaan, mutta on semmoinen huomioitava juttu on myöskin se, ettei se kohde ole sitten mikään museokohde. Eli jos on asiakkaalle joku omakotitalo tai jotain muuta, ihan omin päin teettää ilman minkäänlaisia valvojia tai taloyhtiöitä tai remonttia, niin hänkään ei välttämättä tule itse ajatelleeksi, että sitten taas museokohteiden remontoinnilla on kanssa ihan omat säädöksensä ja määräyksensä. Eli tsekkaile se kanssa varmuudeksi eka. Ja aina, ihan niin kuin missä tahansa hommassa, niin kannattaa aina miettiä, että varata itselle jotain sitä backup-hommaa, eli jos tulee joku katkos siihen varsinaiseen työhön, mitä on menossa tekemään, esimerkiksi jonkun epämääräisen ainesosan löytyessä rakenteista tai muuten, niin on tosi hyvä, että sulla on aina jotain muuta hommaa kanssa, mitä voi tehdä silleen kohtuullisen katkeamatta ja ei sen takia sitten päivä keskeydy turhaan. Tämmöisiä hommia voi olla esimerkiksi, jos saat sovittua asiakkaan kanssa jossain toisessa huoneessa, vaikka ihan maalaustöitä tai mitä hyvänsä siellä voikaan tarvita, jotain taulujen kiinnittelyä tai muuta, niin saa aina muutaman tunnin hupenemaan, kunnes sitten mahdollisesti pääsee jatkamaan niitä varsinaisia hommia. Sitten jos sua yhtään mietityttää, että voiko jotain purkaa, esimerkiksi onko joku seinä kantava tai ei, tai mitä hyvänsä sua tulee mieleen, mikä sua itse epäilyttää, niin ota se rakennesuunnittelija sinne aina. Ja tämäkin on lähtökohtaisesti aina semmoinen juttu, minkä asiakas sitten kuitenkin maksaa, niin siinä ei mitään järkeä itse rupeaa omalla riskillä siellä sekoilemaan sitten ja rikkomaan paikkoja ja mahdollisesti aiheuttaa isojakin vaurioita, jos ei tiedä ihan, että minkälaisten tilanteiden kanssa on tekemisissä. Ja vastauksia siis ei kannata hakea mistään Facebookista. Riippuu teiltä homman laajuudesta, mutta jos on vähänkään isompi projekti tulossa eteen, missä oikeasti kajotaan rakenteisia ja puretaan kunnolla, niin kaikki mahdolliset rakennekuvat siitä talosta tai kämpästä on hyvä olla hallussa. Se, että sulla on ne kuvat, niin ei sinänsä kyllä vielä tarkoita sille yhtään varmasti mitään, että ne pitäisi paikkansa tai mitään, mutta kyllä siitä aina saa jonkunlaista osviittaa, että mitä sieltä on seinään ja lattian takaa tulossa vastaan. Rakennekuvista muun muassa näkee tosi hyvin, että missä menee putkilinjat, eli hormit, ja sitten ylipäänsä rakennetyypit, millaisia väliseiniä ja välipohjia ja yläpohjia ja alapohjia sitten tässä kohteessa on, niin pystyy sitten tosissaan vähän varmistautumaan, että mitä sieltä on mahdollisesti tulossa. Sitten jos on tämmöinen omakotitalo kyseessä, niin yleensä näissä on joku tämmöinen talokirja tai vastaava, tai pitäisi ainakin olla, niin sieltä sitten saattaa just tämmöiset kyseiset paperit löytyy, ja sitten jos se ei löydy, niin sitten vaan rakennusvirastosta hakemaan. Taloyhtiöllä nämä paperit pitäisi olla sitten ihan omissa halluissa jo valmiiksi. Sitten kaikista kartoituksista huolimatta, niin sieltä saattaa kumminkin rakenteista löytyy jotain epämääräisiä aineita ja tämmöisiä rakennusmateriaaleja. Ja sitten aina kun rakennetyyppi tai materiaali vaihtuu, mitä sieltä paljastuukaan, niin aina pitäisi kumminkin tarkistaa sen, ettei ne sisällä asbestia tai muita haitta-aineita. Eli jos sun purkaessa tulee vastaan sitten jotain materiaalia, mitä sä et tunnista, mitä se on, niin sitten vaan joko asbestikartoittaja paikalle tai tietyissä tilanteissa sä voit tehdä nämä näytteenotot itsekin, eli tuplapussittaa, eli yhteen minigrip-pussiin itse näyte, ja tämä
pussi näytteineen sitten toiseen pussiin ja tussilla sitten merkkaa, että mikä kohde ja sitten kiikuttaa se itse laboratorioon. Tämä on se kaikkein nopein tapa saada sitten vastaus ja päästä jatkaa hommia. Sitten yksi ennakoitava juttu on kanssa niin kuin sähkärit ja putkarit, eli aika usein, mitä nyt ikinä tehdäänkään, jos ei puhuta pelkästä seinänmaalauksesta ja tapetoinnista, niin jonkunlaista sähkö- ja putkipurkua tarvii tehdä, ainakin jos on kylppäreitä tai keittiöitä kyseessä. Eli näiden kanssa kannattaa sopia niin kuin hyvissä ajoin etukäteen, että milloin ne tulee paikalle. Jos lähdetään nyt keittiöä purkaan, niin siellä on melkein heti ensimmäisenä sieltä pitää purkaa tiskarit ja hanat ja tietysti hajulukot ja nämä. Sitten se on vähän kurjaa, että jos sen putkarin keksii sitten tilata vasta siinä vaiheessa, kun on kaappeja irrottamassa ja sitten putkari pääseekin vasta 3 päivän päästä, niin se vähän niin kuin haittaa sitä omaa työn tekemistä. Ja sama juttu niin kuin sähköjutuissa. Eli ennakoi. Sitten jos on tarkoitus tehdä tämmöistä kylppäriremontteja niin kuin ihan kunnolla ja tai tässä huoneistossa ei ole omia huoneistokohtaisia sulkuja vielä ja semmoiset on tarkoitus niin kuin asentaa, niin ne kannattaa tietysti yrittää saada asennetettua niin kuin saman tien heti putkarin ensimmäisellä käynnillä, koska sen jälkeen sitten näiden omien vesikatkojen tekeminen on tietysti huomattavasti helpompaa, kun ei tarvitse naapureita aina vaivata ja huoltomiehiä pyytää paikalle, pistää vesiä poikki ja takaisin päälle. Sitten jos sulla on itsellä jotain ulkohommaa tai muuta, mihinkä niin kuin sää pääsee vaikuttaa, että se joudut esimerkiksi irrottaa ikkunoita tai ovia, niin tämä on myös semmoinen asia, mitä pitää niin kuin suunnitella, ennakoida etukäteen ennen kuin sulla on nämä ovet ja ikkunat irti, että millä tavalla sä suojaat nämä aukot sen aikaa, kunnes sitten saadaan uudet ruudut paikalleen. Ja sama juttu sitten ulkohommissa, tai jos puhutaan ihan vain materiaalin säilytyksestä, että ainahan kaikki matsku ei mahu niin kuin sisään saman tien, niin kannattaa aina varata pressua ja muuta tämmöistä suojamatskua, jos on yhtään semmoinen tilanne tulossa, että joutuu ulkona säilymään sitten materiaaleja vähänkään pidempään. Et siihen kanssa kannattaa kiinnittää huomiota, että varmistaa sen, että sitten kämppä pysyy niin kuin ehjänä myös yön ja viikonlopun yli, eli mitä sun jääkää sitten kesken päivän päätteeksi tai viikon päätteeksi, niin ettei sitten sinne jää jotain mahdollisesti tiputtavia vesiä tai mitä hyvänsä, niin nämä kanssa kannattaa ennakoida sillä tavalla, että miettii tosi tarkkaan, että se kohde pysyy niin kuin turvassa myös sillä ajalla, kun sä et ole itse paikalla. Sitten yksi, mistä tulee monesti esimerkiksi niin kerrostaloalueella vähän harmaita hiuksia, on tämä jätteiden säilytys ennen niiden pois kuljetusta. Eli jos sä oot tekemässä jossain niin pienessä kämpässä duunia, mihin ei vaan niin yksinkertaisesti vaan mahu niitä säilymään, niin sitten kannattaa yrittää selvittää, että mihin sä pystyt niin kuin välisäilymään nämä roskat ja muut ennen kuin sä sitten kuljetat ne veke. Ehkä ihan joka päivä ei välttämättä kannata siellä kaatopaikalla juosta tai tilata mitään kuljetuksia, jos ei täyttä kuormaa tule. Eli tämmöisiäkin vaihtoehtoja saattaa sitten löytyä niin taloyhtiöstä, mutta tämäkin taas vaatii sitä etukäteissuunnittelua, koska sitä roskaa yleensä tulee aina ja se olisi tosi hyvä saada pois jaloista sieltä itse kohteesta niin kuin mahdollisimman pian, niin lähinnä just se, että mihin sä laitat sen ennen kuin se kuljetetaan pois. Ja sitten sama juttu ton jätteiden poiskuljettamisen kanssa, eli nämäkin on taas sille etukäteen katsi sopia jonkun kanssa, että kuka ne tulee sitä aikanaan hoitaa, niin sitten sä tiedät, että millä varoitusajalla hänelle pitää ilmoittaa ja miten se homma ylipäätään niin toimii, että roskat sitten kanssa lähtee just silloin, kun niiden tarvii lähteä.